hienoa Timo ja Juha, että pääsitte Nokipannun kahveille harvinaisia hetkiä, mutta onneksi nyt onnistui ja jutellaan samalla vähän metsäasioista. 15-17 vuotta on tehty yhteistyötä ja viime vuosina myös hyvin aktiivisesti Keiteleen kanssa olette tehneet puukauppaa, niin minkämoinen fiilis ja ajatus teille on tullut näistä kaupoista ja kuinka asiat on sujunut? Joo, ensinnäkin tuo on tärkeää metsänomistajalle, että on puun käyttöä niin kuin tällä alueella. Eli tämä kuuluu Keiteleen hankinta-alueeseen ja sitten meidän tilalla on pääasiassa noita mäntyvaltaisia metsiä, niin Keiteleellä on se männyn tukin käyttö, niin silloin ne ohjautuu luonnollisesti sille, joka tarvitsee sitä mäntytukkia ja silloin se on meillä niin kuin sitten paras vaihtoehto, kun sitä mäntyä, jota on männylle ostaja. Kyllä. Joo, paljonhan tosiaan mäntytukkia tarvitaan ja joka leimikolta minkä mennään, niin koitetaan sitä mahdollisimman paljon sitten kotiuttaa, että se on maanomistaja ja meidän yhteinen etu. Joo, kiitoksia, että päästiin tänne Nokipannukahville. Tämä oli toinen kerta minun uran aikana, kun tehdään Nokipannukahvia ja olen ollut näissä metsähommissa 50 vuotta mukana, että aika harvoin tulee näin hienoa tilaisuutta. No niin, kiitoksia vielä siitä Keiteleelle ja tosiaan olemme veljeni kanssa yhteistyössä tehneet näitä metsäasioita paljon ja tietysti molemmilla on paljon omiakin metsiä ja olemme olleet tosi tyytyväisiä yhteistyöhön Tommin kanssa ja nyt sitten se jatkuu siinä muodossa, että Tommi ostaa puuta Keiteleelle ja meidän kannalta on erinomaisen hyvä ollut, että Keitele on tullut yhdeksi puunostajaksi tänne Etelä-Pohjanmaalle, niin meillä on tullut yksi hyvä vaihtoehto lisää. Ja niin kuin todettiin, niin meillä on pääasiassa mäntymetsiä ja Keitele tarvitsee pääasiassa mäntytukkia sinne Alajärven sahalle, niin sehän sopii hyvin meille tämä kuuvio niin kuin nenäpäähän. Kyllä. No se on hieno kuulla tietysti, että yhteistyössä on niin kuin toiminut ja se on kaiken niin kuin lähtökohta. Joo, meillähän oli tässä useampana vuotena ollut sieltä Kemijärven suunnasta kauppaa ja pohjoisin hakkuu oli Sallassa pari vuotta sitten, jotka myytiin sinne Keiteleen Kemijärven sahalle, että tarvitsemme myöskin ostokohteita tai myyntikohteita muualla kuin Etelä-Pohjanmaalla. Kyllä. Ja tämä vielä vaikuttaa myyntipäätökseen voimakkaasti tämä Keiteleen vakavaraisuus ja sain turvallisuus tästä maksupostista ja sitten vielä tämä, nyt on kokemusta näistä hakkuusta, niin sillä lailla hyvä kalusto, millä hakataan ja hyvät mitat. Eli tukki voidaan ottaa talteen hyvin tarkkaan ja sillä lailla se antaa sitten parhaan tuloksen niin kuin metsän myyjälle taloudellisestikin. Keitele ottaa edelleen 15 senttiä ja pikkutuki jopa 9 senttiin asti, niin nämä on tärkeitä asioita puumyyjälle. Se vähän parantaa sitä tilitystä sitten. Kyllä. Ja tietysti tähän vakavaraisuusasiaan ja niin kuin joustavuuteen myös liittyy niin kuin nämä ennakkomaksut ja meillä on ollut tässä nyt niin kuin kampanjaa justiin hiljan loppu 40% ennakkokampanja, joka oli hyvä ja toimiva konsti ja myös sillä lailla halutaan tulla niin kuin maanomistajia vastaan näissä asioissa. Joo, mekin päästiin hyödyntämään tänä keväänä tätä 40% korkeaa ennakkomaksua ja nythän nämä Nokipannukahvit osittain on siitä syystä ollaan tässä juomassa tänään Kurikan puolella moto lähti metsään, Keiteleen moto lähti metsään tekemään mäntyharvennusta. Viime keväänä mä pystyin hyödyntämään sen kampanjan, mistä sai taimia. Joo. Taimia sitten uudistukseen kampanjana ja nyt sitten tosiaan hyödynnin tämän ennakkomaksun, 40% ennakkomaksun, niin
Joo, tuo niin 40% ennakkorahoitus niin kaupalle, niin sehän niin korostaa vain sitä, että ostajalla on hyvä maksuvalmius ja oletan, että niin se johtuu niin se hyvä maksuvalmius myös osittain siitä, että niin Keitele on tietenkin hyvin johdettu firma ja siellä on kasvolliset omistajat, jotka niin vastaavat yhtiön kehittämisestä ja sitten on niin tämä niin puutavaran jatkojalostus Keiteleellä, että niin oletan, että se niin parantaa maksuvalmiutta, että Keitele niin tekee liianpalkkia ynnä muuta niin sitten näistä niin sahatavarattuotteista, että ei myydä kaikkia niin pelkkänä pulkkitavarana eteenpäin. Kyllä, asiahan on ihan juuri näin, että liimapuu ja varsinkin Japani on meille niin kuin todella tärkeä ja merkittävä maa- ja toimituspiste, mihinkä liimapuuta sitten paljon rakennustarvikkeeksi myydään. Tämä on maksuvalmiuden kannalta hyvin tärkeä tosiaan tämä turvallisuus siinä puumyyjälle, kun monta kertaa tämä kaupan kestoaika on 2 vuotta. Eli kauppa tehdään jo 2 vuoden kauppana, niin silloin täytyy tosiaan puumyyjän luottaa siihen, että se 2 vuotta pysyy tämä maksuvalmius yrityksellä. Kyllä. Ja Keiteleisiin on voinut luottaa tässä asiassa. No ja meidän kannalta on tämä niin ennakkorahoitus ja maksuvalmius niin tärkeä asia, kun me ollaan niin silloin tällöin on ostettu lisää metsää ja uusia metsätiloja, niin meidän täytyy tietysti maksaa sille niin myyjälle niin ostettaessa kaupantekotilaisuudessa koko kauppahinta, niin sitten on hyvä, että niin kohtuullisella nopeudella saa sitten hakkuutuloja sieltä metsästä. Kuinka sitten kaupat on tehty ja asiat on sovittu ja siitä sitten asiat menee eteenpäin paikallisen hankintaisimiehen kanssa tai henkilön kanssa ja sitten yrittäjien kanssa ja sitten monesti asioista sovitaan vielä niin kuin yksityiskohtaisemmin, niin onko niin kuin sitten esimerkiksi yrittäjien kanssa asiat toiminut ja ohjeita niin sanotusti kuunneltu ja mennyt viesti perille? On hyvin hyvä, ensinnäkin niin hyvä kalusto on urakoitsijoilla ja ammattitaitoinen hakkuu. Ja sitten tosiaan kun harvennuksesta on kysymys, niin silloinhan pitää olla niin kuin metsän mukaan mennä ja ottaa huomioon se metsän pohja ja eri puulajit ja sitten puun valinta. Niin sillä lailla on voinut olla tyytyväistä, että se koko ketju on pelannut siinä, koko ketju on toiminut siinä hakkuusta sinne siirtoon ja sillä, että on niin kuin metsä huomioitu ja luonto tullut sillä lailla huomioiduksi, kun se nyt pystytään näillä koneilla huomioimaan. Kyllä, että nykyään varsinkin ja luontoasiat ja muut, niin tietysti toimitaan niin kuin voimassa olevien lakien ja sertifipykälien ja muiden asioiden ja määräysten kanssa ja koitetaan löytää sieltä aina se kaikille osapuolille paras ratkaisu. Mutta niin kuin todettiin, niin asiat on mennyt hienosti tähän saakka ja koitetaan ja jatketaan samalla mallilla, näin voisi sanoa. Ja kiitos kuluneesta ja odotan innolla uusia kauppoja ja hienoa, että pääsitte Timo ja Juha tänään tänne paikalle. Joo, oli hieno osallistua tähän niin perinteiseen nokipannukahvitilaisuuteen ja niin tarkoitus on, että niin Keiteleen kanssa yhteistyötä vaan lisätään tästä eteenpäin. Hyvä, kiitoksia teille. Joo, samaten kiitos.